No niin, Teepulu Matti tästä taas, terve. Teepulu, kun klubi teilautui, katsellaan. Ja tota, meillä on thaimaalaiset uulongi tästä tällä kertaa maistelussa. Tästä tulee muuten kuva, kenellä klubi teetilajilla tämä tulee tässä kuussa. Ja nyt tästä teestä, niin tässä on semmoinen mielenkiintoinen tai hieno juttu, että tämä on meidän ensimmäinen 2022 vuoden puolelta poimittu tee. Eli tämä on nyt ei varsinais 22 vuoden kevätteetä, vaan niin kuin talvisadon teetä. Tämä on nyt tammikuulta tämä tee. Eli tota noin, niin Pohjois-Thaimaassa poimittu uulongi ja tota, tässä 22 vuoden alun tammikuulta tota noin, poimittu tee. Ja tota noin, niin nyt sitten niin, tämä on tota noin, tee, mitä meillä on ollut aikaisempinakin vuosina. Nyt tällä kertaa on kyllä vähän erilaisessa muodossa mun mielestä. Eli tämä on tänne Jingxin lajikkeen uulongi. Ja Maisalong on se vuori, mistä tulee. Ja Maisalong Jingxin on tämän nimi. Ja Jingxin, niin se on tämä TPSS-lajike. Se on taiwanilainen tota noin, TPSS-lajike, Taiwanissa kehitetty lajike. Ja tota noin, niin, erittäin arvostettu, varmaan arvostetuin TPSS-lajike Taiwanissa. Ja tota noin, niin, nyt sitten tämä tuottaja Thaimaassa, mikä on tämän tuottanut, niin, tota noin, niin se on tämmöinen 101-niminen aika merkittävä teen tuottaja Pohjois-Thaimaassa Chiang Rai-provinssissa, ja tota noin, niin heidän tota noin, niin tuottama versio tästä. Ja meillä on tätä ollut aikaisempinakin vuosina, ja usein tämän maku ja tuoksu, niin tämä on ollut aika semmoinen niin orkideamainen, semmoinen vähän niin kuin marjainen, hyvin vaalea, ja nyt tällä kertaa tämä 22 vuoden tee, niin mun mielestä tämä on vähän ehkä niin kuin robustimpi tällä kertaa. Että sanotaan, että tässä ei ole ihan niin paljon sitä orkideamaisuutta, mutta tässä on jotenkin vähän jämäkempi luonne, ja mun mielestä tässä on itse asiassa niin kuin ehkä, tämä on niin kuin ehkä aidompi uulongi vielä, tai ehkä hiukan tummempi, ja tota noin, niin, tässä on niin kuin aika massiivinen sellainen niin kuin jälkimaku, ja se maun jatkuvuus on hirveän hyvä. Ja tota noin, jos mä tuosta näytän tuon lehden, eli siinä, se on kyllä vihreän sävyinen, että siinä on tuommoista tumman vihreät ja tuommoista vaaleanvihreät sävyä löytyy, että siinä suhteessa se on kyllä, tämäkin versio on hyvin tämmöinen vaalea, semmoiselta näyttää. Siinä näkyy vähän enemmän tuollaisia niin oksiin niin kuin jonkin verran enemmän kuin ehkä normaalisti, että usein ne, se tulee ehkä hiukan nyt siitä, että on jotenkin vähän eri tavalla käsitelty tämä erä mun mielestä, kun meillä on ollut monen, niin kuin aikaisempina vuosina, niin mun mielestä se on ollut vähän erilainen, tämä on vähän vihreämpi jotenkin. Ja tuoksu. No tuossa tuoksussa, niin se on kyllä, siinä on kyllä semmoinen niin se marjainen, semmoinen niin kukkainen sävy kyllä. Mutta siinä on vähän enemmän ehkä paahteisuutta ja semmoista mineraalista paahteisuutta. Että se on vähän semmoinen niin kuin jotenkin, miten mä sanoisin, semmoinen niin kuin, mikä se olisi niin kuin hyvä sana? Että se on kyllä semmoinen niin kuin raikas ja kukkainen. Mutta siinä on jotain vähän semmoista niinku uhkaavaa. Tota, että se on vähän semmoinen niinku dramaattisempi. Sanotaan, että se on dramaattisempi. Ja siinä on vähän semmoinen, niinku, siinä on joku sellainen tota noin, jylhä sävy, mikä on semmoinen, mikä se kertoo just siitä, että siinä on ne raikkaat sävyt, mutta itse asiassa siinä on kyllä voimakkuut. Ja nyt tämä tämänkertainen erä, niin tämä on jotenkin hirveän tämmöinen dramaattinen tyyliltä. Jaha. Täytyy vaan käyttää kättä tässä näin. Eli tämmöinen pallomainen uulongi. Ja tota noin, niin tätä voidaan annostella siltä kohtuu vapaasti. Sellainen ruokalusikallinen tätä ehkä tarvitaan. Ehkä vähän vajaa riittää. Noin. Tuoksutellaan tästä kannusta. Joo, ja nyt tuli sellainen niin kuin voikeksinen sävy. Se on hyvin tyypillinen se voikeksinen sävy ja semmoinen, kun tähän kannuuseen laittaa. Ja tässäkin niin kuin se voikeksinen sävy tulee, mutta se on yleensä sellainen niin kuin makeampi ja hennompi, niin tässä on vähän niin kuin siinä olisi jotain niin kuin juurileipää joukossa hiukan. Tai sitten siinä on semmoista niin kuin kauraa tai jotain. Se on, niin kuin, se on vähän semmoinen niin kuin runsaampi ja vähän semmoinen jykevämpi jollain tavalla. Noin. Mä tein tämmöisessä pienessä posliinisessa kannussa tätä. Mun mielestä oikein kiva kannu tämmöisten vaaleiden uulongien hauduttamiseen. Tilavuus on ehkä 2 desiä suurin piirtein tai hiukan vajaa. Ja tota noin, niin tää on semmoista teetä, mikä voidaan tehdä monta haudutusta. Erityisesti tämmöisessä pienessä kannussa niin voi hyvin tehdä 15 haudutusta ja siitä yhä edelleen tulee makua. Jos on siitä isompi kannu, että sanotaan joku litran kokoinen kannu, mikä ehkä aika monella teijoilla on, niin mä en muuttaisi tota lehden määrää hirveästi, että yhä edelleen semmoinen ehkä ruokalusikallinen tai vähän vajaa, mutta sitten täytyy hauduttaa pidempään. Mä haudutan itse nyt, tämä ensimmäinen haudutus on ehkä hiukan pidempi, mutta ehkä kuitenkin puhutaan jostain minuutista tai 2. Ja siinä, jos on se iso kannu, niin sitten kannattaa ehkä hauduttaa muutamia minuutteja, sanotaan 2-4 minuuttia. Et sen täytyy, niin kun se nesteen määrä on suurempi, niin täytyy yksinkertaisesti vaan hauduttaa pidempään. Noin, mä vähän tuossa noin heilautan tota, niin. Noin. Ihan hyvä. Ja tästä teestä, niin
kun mä alun perin tätä maistoin, me oltiin tuossa Thaimaassa oltiin käymässä, ja itse asiassa käytiin, me oltiin siellä täällä teen tuottajalla ihan vierailemassa tuossa noin joulutammikuun aikana, ja tota noin, niin mä maistoin tätä teetä, niin mä vähän tavallaan pelkäsin tässä alun perin sitä, koska meillä on tätä monena vuonna ollut, ja se on yleensä ollut, se on aika kukkainen, ja semmoinen hyvin, hyvin vaalea ja kepeä, ja semmoinen kepeän kukkainen sävyltään, ja nyt tää olikin vähän niin kuin rehevämpi, niin mä mietin, että onko se niin kuin, että onko se sitten, että miten meidän asiakkaat, että mahtaako ne sitä, että ne ei tykkää tästä niin paljon, kun tämä on tämmöinen vähän niin kuin erilainen tällä kertaa, mutta sitten kun mä oon tätä juotin tuolla tuottajan luona ja muuta, niin mä totesin, että tässä on vaan hirveän hyvä laatu, että tämä on erilainen luonteeltaan, mutta laadulta aina niin kuin vähintään yhtä hyvä kuin ne aikaisemmat, ja sitten oli jotenkin ehkä vähän niin kuin aidompi uulongi vielä, että tässä oli ehkä hiukan hapettuneisuutta jotain lisää, niin siinä oli vähän jykevyyttä ehkä lisää, ja erittäin hyvä jälkimaku erityisesti. Mä ajattelin, että ei me tässä niin kuin, emme oikeastaan mennä sen tyylin perässä niin kuin pelkästään, että me halutaan, että laatu on se tärkein asia, että jos tyyli vähän muuttuu, niin se itse asiassa on niin kuin pienempi ongelma, että me halutaan se ehdottomasti se hyvä laatu, ja ei se laatu, niin, että, tai se, että minkä tyylinen se on, niin se ei nyt ole niin tärkeä asia. Et tota noin, ja sen takia mä ajattelin, että okei, kyllä me niin kuin otetaan tätä teitä ehdottomasti, koska tässä oli, että laatu oli niin kuin ihan kiistatta hyvä. Ja ton näköinen se on maljassa, että tommonen niin kuin vihreän kellertävä, itse asiassa yllättävänkin vihreä toi väri. Yllättävän vihreä väri. Mä otan lehteä vähän tosta ulos. Nyt tässä menee mulla toki vähän hukkaan tässä, kun mä en tee tästä, saisi tietysti valtavasti enemmän haudutuksia, mutta näin, pistetään tuon vähän esille, tota, niin näin, sitten tuosta. Joo, ja se on tota, se on vähän semmoinen niinku kukka, kun kasvaa jostain semmoisesta kallioraosta, että se on niinku, se on kyllä kukkainen, mutta siinä se koko konteksti on semmoinen niinku semmoinen vähän, niinku, miten mä sanoisin, semmoinen vähän niinku rujompi jollain tavalla, että siinä on semmoiset niinku kivisyyt ja sitten semmoista rehevyyt enemmän, niin ja siinä on ehkä pahteisuutta ja semmoista raskautta ehkä vähän enemmän, mutta kyllä se kukkainen kuitenkin on. Ja tuossa maussa, niin siinä on, heti huomaa, että se on kyllä raikas, mutta siinä on semmoinen, niin kuin, miten mä sanon, että siinä on se uulongin semmoinen niin kuin arkkityyppinen sävy, mikä on semmoinen niin kuin se orastava hapettuneisuuden tekevä maku, niin se on semmoinen, niin kuin, että siinä on semmoista niin kuin jykevyyttä. Ja sitten siinä on ehkä vähän niin kuin sen kukkaisen lisäksi, se on vähän semmoinen niin leipäisyyttä tai sellaista sävyä. Ja sitten vois myös kuvailla niinku sillä tavalla, että se on semmoinen, niinku, siinä on vähän, ei se ole nyt ihan semmoinen maidon tuoksu, mutta siinä on semmoinen tietty niinku joku maitoisuus tai semmoinen niinku joku vanukasmaisuus tai sellainen. Ja se on ihan täynnä semmoisia niinku mineraalisuuden sävyjä, ja se on just ehkä se uulongeen semmoinen hyvin niinku mun mielestä semmoinen arkkityyppinen piirre, että ne on semmoisia, vaikka ne on kukkaisia ehkä, niin siinä on semmoinen mineraalisuus, mitä siinä on niin kuin tosi paljon, ja tässä sitä on varsin paljon kyllä. Ja sitten tämän jälkimaku, niin sitten toi kukkainen maku, niin se vähän niin kuin siirtyy pikkuhiljaa siitä vähän niin kuin sivuun, että siitä vähän semmoista niin kuin vaniljaista sen tyyppistä jää. Mutta sitten se siirtyy tänne suun takaosaan tämä kaikki maku, ja sinne jää semmoinen, se on niin kuin kukkainen yhä edelleen se sävy, mutta tota, sitten tulee vähän semmoista ehkä niin kuin koivuista sävyä, että semmoinen niin kuin lehtimäinen piirre tulee niin kuin jotenkin enemmän. Ja sitten semmoista mineraalisuutta, se on hirveän hieno semmoinen niin kuin tasainen valli sitä makua. Ja se on niin kuin, tuntuu tosi pitkään tämä jälkimaku, että se on niin kuin yksi hieno piirre, mikä tästä on, että se on hirveän pysyvä toi maku. Ja siinä suhteessa mä sanoisin, että sitten on paljon semmoisia näitä vaaleita uulongeja, mitkä on tosi tosi hentoja ja kukkaisen hienoja, mutta sitten ne on niinku vihreäteemäisiä keveydessään. Niin tää on niinku ehkä aidompi uulongi siinä suhteessa. Tässä on niinku pitkä jälkimaku ja paljon semmoista jykevää mineraalisuutta. Joo, ja näytän tuosta lehteä hiukan. Niin iso lehti, aika vihreä sävyinen ja siinä näkyy kyllä paikoin nyt tässä, kun mä tässä katselen tätä lehtimassaa, mikä mulla tässä on, niin tässä ei nyt ole tuota hapettuneita tässä lehdessä paljonkaan, mutta kyllä sitä löytyy hapettuneita lehtiä niin kuin hiukan myös, mutta ei valtavan paljon, että kyllä se on niin aika tota kevyesti hapetettu on tämä erä. Ja tota semmoinen tieto tästä teestä, että
että me ostettiin tätä tältä tuottajalta aika iso erä, ja meillä, niin kuin ehkä tiedät, moni teistä tietää, niin tota, meidän T-polun teetä saa nykyään K-kaupoista ympäri Suomen, eli jos me ette katsoa tpolku.fi kautta kesko, niin siellä on kaikki ne kaupat, niitä on liki 100 kappaletta tällä hetkellä. Ehdottomasti jos pystytte, niin ostakaa ihmeessä K-kaupoista meidän teetä, siitä on meillä paljon apua. Ja tämä tee on semmoinen T-erä, mitä meillä tulee, siellä on semmoinen korkeavuoriston Oolong on sen nimi, eli Wulong kaksoiskirjoitetaan, niin, tota, niin tämä tee tulee siihen, siellä lukee siinä pussissa ne erätiedot, niin tätä teetä tulee siihen korkeavuoriston Oolong-teehen, mikä on siellä se on niin kuin keskostavalla se meidän Oolongin nimi, ja niin tätä teetä on tulos sinne, siihen valikoimaan, että tota, myös saataville, että tota, no, meillä on sen verran iso erä tätä, että saadaan siitä ympäri Suomeen K-kauppoihin, moniin K-kauppoihin myös saataville. Ja lukekaa siitä pussista korkeavuorista Oolong, niin siinä alhaalla on erätiedot, niin siitä näette, että mikä se kyseinen erä tällä hetkellä on, niin tätä on tulos, siis on tulos siihen. Ja semmoinen tota, noin, oikein hieno thaimaalainen tota, noin, ja myös erittäin hyvä hintalautusuhteen tota, noin, korkeatasoinen Oolong. Semmoista tällä kertaa. Ei muuta ensi kertaa. Se on moi.